Let's see, boy. Sliver Tower? No enpä kyllä pitkään aikaa. It'll be funny. You have completed your task. Ja boy, pääse pois täältä. Saataisko joku hyvä daski, semmonen kiva mesevä? Tulee kumminkin joku paska hydrataski, hyvin olkoon, ei. Pyrmejä, ei jumalauti taas. Mä just eilen tein loppuun yhden, ei kun toisessa päivänä tein ton yhden. Ei. No. Se oli nopea, hardi. Tuo oli niinku itse uusi, okei. Okay. Aktuaalista ihmettä. Torstol sit on 26k. Alright boy, selvä. Maybe some loot, yes. Mäbä. Eternal game, mäbä. Input Hardy McLeod oikeesti haluaa. Jimmy? Kyllä se. Ei mitään. Ja tosiaan, jos tääkin kiinnostaa, niin Superior KC on tällä hetkellä 587. Ja saanut 2 Input Hardia. Siinä olisi Task Dawn. Katsotaas mikä taski. Grimhaven Dungeon. Dungeon. Tuota, luuletko? Nyt ei. Aina joku hyvää. In the Calfight Only Cave. No siis... Niin. Voi kauhean. Mähän teen sen aina siellä. Jeeeeee. Ja hard kasketti. Neverlaki. Siin olis Calfight taski. Done. Nyt tarttis sitten vielä yhden taskin. Joku semmonen... Mielellään suht mehevä. Suussa sulava. Joku kiva naseva karkoiltaski vois kyllä maistuu. Please, jotain järkevää. Ei mitään 3 skippiä. Steel Dragons in Prime, joo niinku, niin just. Maailman. Niistä vois luulla. Anko. Nopee. Hehe. Anko taski dan, 1 primstone avain. Haha. Odotua. Ja 10 pisteen päässä. 21 000 pistettä. Oi vittu, jos nyt tulee paska taski, niin voi no. Mä haluan päästä yli 21 000. Oh no. Please don't be a shit task. Oblis, toivottavasti edes yksi hyvä. Niinku siis joku hyvä. Pire Kianttea Waterfall Dunkeonis. Arvoin. Miksi sä voinut antaa noita ensin? Man. Taskidaan. 3 Brimstone avainta tuli. Ihan hyvä ja hard gluekin vielä, että ihan kiva. Katsotaas. Ihan tällainen kovin usein ei tule mitään price checkia heitettyä, mutta nyt vedetään 500k ja 3 Brimstone avainta ja hard glue, niin kai tos nyt äkkiä 800k voi tulla yhteensä, että sanoisinko, että ihan hyvä taski. Ihan hyvä, ihan hyvä. Haetaan vielä uusi taski, niin itse asiassa hakisko... Joo. Saadaanko joku hyvä taski? Smoke Devils, oi vittu. Helvetti. Well done. Kiitos. Olihan se. Siis ei yhtäkään toi hardglue ilman wildusteppiä. Voi vittu. Yeah, maybe casket. Yes, mulla runet. Mä en suomannut. Back to back ironia. Voi kiva. Tosi mint. Taas glue scrolli. Mitä vittua? Näitä on tippunut enää ihan helvetisti. Onks tää nyt 3. taski, kun mä saan tänään glue scrolli? Nice. Oi, voi vittu, se meni väärälle! No! Ei näin! Oi. Molten glass, vitun mint. Mint.
Magic Locks. Hard Casket Time. Jotakin, hei, mennys nyt. Jotakin hauskaa. Se oli aika hauska, joo. Uutta taskia, buggaa saatiin tehtyä. Smog Devil taskia, saatiin yksi Brimstone vaan ainakin. Ja Harri, kuulee. Pörd. Vyrmejä. Taas. Juu, ei. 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 Appy Demons. Hehehehe. Oli vertti. Vertti skip. Hard Casket. Joo. Mä teen nyt poikkeuksen, mutta koska Runar Seedit on nyt näin halpoja, niin mun on pakko käyttää tilanne hyödyksi. Ja koska Prypotut on vielä kalliita, niin hahaa, minä voitan tässä asioita. Ai voi, voi voi. Casket Time. Numero 140, vai? Nie. Ok. Mikä mulla oli viimeksi Kearis niin eri lailla, kun mä otan... Mä näin paljon kyllä ottanut mielestäni turpaa. Mitä ihmettä? En mä saanut ensimmäistäkään alas. Ei mulla se riittänyt millään HP. Voi vittu. No. Hyvä alku. Ei yhtään mitään smaragdeja tiputtanut nyt. Oletko tosissasi? Aha. Taskidaan. Uus heti. Päästin Connor Slaverista eronko. Saatiin avaintavoite tehtyä, niin, tai päästin avaintavoitteeseen, niin saadaan nauttia taas näistä tästä helposta sormusteleportista, niin oi, että tää on nopea taakia taaskin. General, joo. Niin kuin ihmiset vihaa mua. Kippanään. Switchit onnistuu yllättävän hyvin, mutta miksi? Heti kusi. Ei mulla oo sakeli makepuukkia ollenkaan mukana vai? Nyt vasta hokas, ei mulla oo makepuukkia ollenkaan, mä hittasin silti niin helvetisti äsken. Mitä ihmettä? Ai että... Kuole sakeli. Ei. Mitä ihmettä? Oh no. No nyt oli aika... Katsotaan nyt. Onko ihan oikeesti... Mitä ihmettä? Miten mä oon makepuukin missannut? Joo. Alright. Selvä. Alright. Siis... Tankkasiks mä just äsken 4 range hittiin putkeen? Oho. Pipariks. Menees. Snapdragon Seed! Hei, se on nostanut! Eiku, oliko Snapseedikin tuo? Tästä olisi voinut kehkeytyä vaikka vielä mitä kauheuksia. Jee. Kato, kun oli hyvä ajatus syödä tuo... Tai tehdä tuo... Spekki näköjään. Nice. Mitä? Sneaky! Iii! Totta kai tänne näin. Oh yeah. Boy, Runecrafting XP. Missä? Tuolla. Oh, bogey. Nice. You don't always win, boy. Oks tosissas? You did? Mulla on Adamant Darttaja täällä Plopoipis. Mä huomasin nyt vasta. Tää on nyt mun 3. vai 4. invi täällä. Sattuu. Snapdragon, vitun pureeseen, sen minä haluan sinua. Helppo, kiitos. Mä saatana säikään niinku tuo Venomi tuli, mä luulin se hittas vielä muun tuo
Mä tätä millä ihmeellä. Nois. Meni muuten vähän helvetisti ruokaa täysin vasta. Eka tappoja meni noin paljon. Yes. Kato taas. Siidi maksaa 30k. Pörtti. Jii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 
droppia. Niin mä huudan helvetisti, jos mä saan Eternal Gemin täältä. Ois kyllä aika meemi. Jee, ei tullu. No, se olikin niin karmea niinku yllätys. Jää, toinen. Katsotaan, saadasko nyt se Eternal Gem. Jee, ei mitään. Jee. Meeleet, mutta no, mä en tiedä. Kuolee jo. Kiitos! Ei mitään. Joo, aika. Olipas arvaus. Karkol. Just Devil. Ahaa, ancient time.